오호. Paijasta löysät pois, niin kehto liian kaala-aakkoinen kyllä. Ennen kuin kameran laittaa pienen, mutta näköjään laittaa ensin kameran pieni ja sitten vasta rupesi hipistelemään ammoa luukkiin ja siihen kuuttuu, että pystyisi laittamaan YouTubeen. Ammoa luukkiin, YouTubeen. Näin tässä on tarkoitus itseä vaan kuvailla, mutta ajattelin, jos siinä näkyy tuo Machini, millä touhuttaa. Touhutaan tässä. Nyt jos kaikki tähet on kohdallaan ja kaikki suopisen, niin kohta tullaan vettä. Ei ole hyvin syvässä. Sen takia tiedän niskaviärinä työnnät, että lantoja peltoa, että piästä sitten tai pääsisivät sulaamaan tuonne muahan ja lämpöhän siellä on aivan valtavasti tuolla muassa, mutta tuota vettä siellä ei ole minkään verran. Niin. Sitä kaivattaa. Se on parempi kuin 100 jänistä ja 1000 muukalaista. 30 milliä vettä, kiitos. Tänne näin. Näkyykö näyttää? Kahtokaa vaikka sitä. Otetaan tuo radio pois pieltä. Siinä tapahtuu tämä Sex Encounter League. Judas, eli kiila-aju. Se itekseen veitän löytys. Tosiaan noita. Katoppa, kun siihen jäpi tuota hauki. Kyllä sinä on. Nyt se klyyvää sinne, tuonne klyyvää ja tuohon klyyvää. Siitä ne vaan täyttyy laatit. Ei oo humpuuttia. Juhannus painaa pialle. Kompua kyytiä. Ja tuota. Tuossa on yksi urakkalevitys. Pistemmäinen este saavutut otei. Siellä on viittapyssyssä kivi näkyy olevan, niin tota yksi urakkalannotus olisi tuossa. Tai on ainakin tulossa. Tai ois. Sais mennä vaikka heti vaan. Tai jo tänään kerillä ja mä ajattelin kyllä juhannuksen pitää vaan. Mennään sitten maanantaina sinne. Joo. Siitä viimeinen kiila umpeen. Umpehen. Tässä on perhana. Tässä on tänään tuodon niin touhuna tämän kanssa. Ja 8 tuntia 50 minuuttia ollut työaika, niin 149 hehtaaria on mennyt. 150 hehtaaria tälle päivälle. Vielä olisi. Mitä sitä tullaan? Tullaan tätä tullut, että 100 että tulee 50 hehtaaria vielä. Vähän reilu. Joo. Tuota otetaan tuo.
tuota on. Niin. Tuota pellot sain lannoteltua ja sitten ajattelin, että lähdenpähän vielä käymään tuossa pienen 60 hehtaarin uraan yön seottu. Sitten pääsee juhannuksen vielä. Ei oo syvässä ennen. Vähän yltä puolen väliä. Vähän yhden puolen väliin ollaan vedessä nyt. Sä vedän kuitenkin vähän semmosia kaikenlaisia pikkunohkoja on tuossa luvassa. Ja isolla määrällä niin on sille kohtuu hiasta. Mutta ei siinä. Kohta on näin, on vielä työaikkoa vuorokautta, mutta hyvin likii ainakin 250 hehtaaria tälle päivään ja lannotuksia mittarissa. Semmonen savotta nujaa. Minä vähän luulen, että tuo kotimainen matka on sen verran hiljainen, että tuskin hirveesti tullut siitä otettua viliimiä ennen, että
Tai tietysti, kyllähän se niinhän se mannee, että mitä väsyneempi sitä on, niin sitä paremmat. Ei sillä, että minä olisin väsynyt. En oo väsynyt. En toilla. Minä tiedä ois, jos minä olisin väsynyt. Noin siis. Otamme. Niin se vaan kesä on mannee. Valot kun laittaa pienen, niin ruppaa tota niin näkyy. On, on. Kyllä. Siihen se meni tuossa kesää, mutta johan tässä ollaan juhannuksessa menossa, mutta siitähän se ruppee päivän lyhenemään ja siitä sitä tehdään sitten. Kyllähän tämä Suomen vuoden ajan, niin kyllä nämä on vaan mukavia. Mut, ei siinä mitään. Katsotaan, saanko minä näistä kehiteltyä Jonnilla sen video. Vai vieläkö minä tuota niin jotta puvvaiden tähän, mutta onpahan siinä nyt anna alakko. No, nyt tämä meni ihan harakko, nyt tämä homma. Jaha. Error. Idende gudende. Ja tämä käytte tuo. No, no niin. No niin. Noin. Joo. Ei siitä se. Jonkun ihme piippauksen antava. Jospa se siitä. Mutta näihin kuvia tunnelmiin, niin ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.